Moikka! Se olisi taas uusi video ja taas vaihteeksi tässä samassa herkullisessa sohvanurkassa. Tänään mä ajattelin puhua vähän semmosesta asiasta, mikä on vaikuttanut paljon mun kaikkiin tän hetken asioihin. Ja tänään mulla on uusi kamera käytössä itse asiassa ekaa kertaa. Mä ostin tollasen Sonyn RX100 kameran tai RX5 ja katsotaan mitä sillä saadaan aikaiseksi. Ja se on aika oleellinen asia. Sanotaan sellainen pieni sneak peek, että 1,5 kuukauden päähän tulevaan elämän muutokseen. Ja siitä tulee sitten oma videonsa, kun on sen aika. Ja sitten näette, mikä se homma on. Jotkut lähimmät ihmiset ehkä saattaa tietää jo, mutta siitä sen enempää. Se on sen ajan murre. Tammikuussa tulee sitten video siitä. Elikkä tosiaan, videon aihe, niin kuin otsikosta jotkut saattaa lukeekin, voi vähän miettiä, että mikä homma, että mitä on käynyt ja näin. Pompataan tosta, mä sanoisin joku 8 viikkoa aika lailla taaksepäin. Eli kuten mä jossain aikaisemmassa videossa sanoinkin, niin kesä oli vähän villiä. Tuli aika paljon duunailtua kaikkea ja tosi paljon tuli oltua ulkona ja tämmöistä en ollut himassa oikeastaan melkein ollenkaan. Paitsi välillä tietenkin nukuin. Mulla kävi semmonen homma, tasan varmaan joku 8 viikkoa sitten, niin oli semmonen pieni mökkiviikonloppu. Ja mistä tai ei voi sanoa alkoi, mutta siihen sen ehkä virallisemmin voisi sanoa, että siihen se loppu. Oltiin friendiporukalla, mä kävin pyörähtää yhden päivän tuolla yhdellä mökillä ja siinä tietenkin vähän mitä voi perinteiseltä mökkireissulta ehkä ainakin suurimmalta osalta suomalaisilta olettaa. Mihin liittyy siis alkoholia, grilliruokaa ja tällaista. Siitä sitten sen illan jälkeen kaikki meni hyvin alun perin. Sitten aamulla mulla oli tosi pitkään semmoinen tosi epämääräinen olo. Varmaan 4-5 asti makoilin sängyssä. Niin sitten siitä olin lähdössä ulospäin. Mä join pari lasia vettä. Ja muistan, että mä vedin buranan siihen vielä päälle vai jonkun aspiriinin. Ja muuten mulla oli ollut tosi outo olo, perusdarravaa. Ja sitten suoraan sen jälkeen kun mä vedin aspiriinin, niin mä siis juoksin oksentamaan. Ja tähän väliin ehkä semmonen, että tää nyt ei välttämättä kaikkien herkille korville tai muutenkaan ehkä välttämättä oo. Eli siis mä juoksin oksentamaan sen jälkeen, tai kun olin oksentanut, niin ensin tietenkin pelkkää vettä, mitä olin just juonut. Ja sen jälkeen mä oksensin punaista. Mikä on aika semmoinen asia, että mitä yleensä perusihminen varmaan ainakin järjellä, jos sä oksennetaan punaista, niin se yleensä niin kuin kaikki ei ole hyvin siinä vaiheessa. Ja oksensin uudestaan. Ja silloin mä oksensin pelkkää verta tai vettä ja verta. Se oli ihan punaista silloin. Tästä aika harva ihminen tietää. Sitten mä lähdin siitä, säikähdin totta kai paljon, että mikä homma se on, koska se ei nimenomaan mitään hyvää voi olla. Ja mä lähdin Malmin päivystykseen sitten suoraan siitä, mikähän päivä lauantai oli, niin ei mikään perusterkkari auki oo. Ja sit siellä niin mulle sanottiin näin, mikä viittasi kaikkeen, en mitään niinku tarkempia testejä ottanut, totta kai sanoin, että se on tosi vakava asia ja näin. Mut siellä mulle sanottiin sit, että mun ruokatorvi on palanut. Ja mä olin vähän silleen, että että mikä homma tää on, että en mä ois kuullut, että tolleen voi käydä niinku, ja kellään tutulla on käynyt just silleen, että miksi mulla käy näin. Siinä vähän pohdiskeltiin sitten läpi ja tää lääkäri kysyi, että millainen kesä on ollut ja näin, että onko ollut vähän villimpää menoa ehkä niin sanotusti. Sitten siuteltiin näin ja se sanoi, että varmasti on siitä alkoholista ja kaikki rasvainen ruoka ja hiilihapot on siis polttanut mun ruokatorven rikki, niin kuin verelle. Se ei todellakaan mikään hyvä asia ole ja se sanoi mulle just sitä, että tän ikäisen varsinkin kun se käy, tai silleen, että jos on tollasia ongelmia niin se ei ole niinku hirveän hyvä asia. Jos mä olisin oksentanut vielä verta tai mitään muutakaan, jotain vuotoa tai pahoja kipuja, niin silloinhan mä olisin joutunut sitten uudestaan menee, mikä olisi ollut isompi homma, että sit mä olisin joutunut tähystykseen ja sitten jos se vuoto olisi jatkunut, niin se olisi luultavasti pitänyt leikata. En tiedä tarkemmin siitä, mutta näin kuulin, luin ja onneksi mulla ei nyt ole ollut sen jälkeen sitten mitään ongelmaa senkaan. Toki olihan se kipeä sen jälkeen, mutta aika nopeasti se meni ton hyvällä ruokavaliolla ohi onneksi, ettei sen isompaa tavallaan. Pelkkä säikähdys riitti tällä kertaa. Se, että nyt
ehkä monet on, niin kuin just kuulin itse asiassa nyt viikonloppunakin, kuten voi olettaa, en ole 8 viikkoa koskenut tippaakaan alkoholia. Mulla on tosi tarkka ruokavalio, mä oon laihtunut varmaan 6 kiloa ja mä en syönyt mitään hiilihapollisia, en mitään mehuja, en mitään niinku, mikä närästäisi silloin totta kai sit ne nousee polttaa sitä vatsahapot, sitä ruokatorvea. Ja nyt on siis aika lailla diattailu, en oo käynyt missään oikein ulkona, niin kuin siis totta kai on ollut ulkona, mutta ei niin kuin missään baarissa tai missään. Että siihen on hyvä syynsä ja kun moni on sitä kysellyt just, että missä mä oon ollut ja näin, niin mä en sitä kaikille eksis selittää erikseen. Ja mä ajattelin, että tää video voisi olla semmonen hyvä, että viimeisetkin ihmiset sais tietää sen, että WhatsApp, että mikä homma on tosiaan, koska ei ole pitkään aikaan hirveästi näkynyt niin paljon. Mutta se, että joo, huono puoli todella toi terveysasiat, kaikki ei ole ikin niinku hirveän kivoja juttuja, että tollasia sattuu. Mutta se, että mä oon loppujen lopuksi jälkeenpäin tosi iloinen omalla tavalla, että se kävi. Vaikka se olikin kuumottavaa, mutta se, että mä oon nyt saanut ns. Asiat kuntoon, tai miten se nyt voisi sanoa kumminkin, että mulla on ollut tällainen ruokavalio, mulla on ollut pitkä aikaa, mihin mä oon tottunut jo. Ja just tosiaan on kaikki turvotukset ja kuten moni varmaan tietää ja voin itsekin sanoa, että kyllä se bisse turvottaa ja viina niin tosi paljon. Koska se painomäärä, kaikki nesteet, kaikki mitä lähti niin vielä tosi nopeasti pelkään ruokavaliolle ja sitten nyt kun on vielä treenaillut tässä pari viikkoa, niin koko ajan menee vaan parempaan suuntaan. Ja mä oon nyt tykännyt itse tosi paljon tällaisesta tyylistä. Ja aikaisemmin mä oon treenaillutkin ja mä oon säästyttänyt, että nyt ei oikein hirveästi tullut treenattua ton homman takia. Että se on mun mielestä omalla tavalla hyvä asia, että ehkä kaikilla on tarkoituksensa noissakin hommissa. Mutta siinä jos joku ihmettelee, että mikä on ollut homman nimi mulla, missä mä oon pomppinut, mitä mä oon tehnyt. Mulla on ollut tosi paljon kaikkea mietittäviä juttuja, vähän pientä stressin poikas tossa ja kaikki nekin asiat selvii teille sit tammikuussa. Mutta eipä siinä. Jos sulla on jotain kysyttävää asiaan liittyen, mitä tahansa, mitä haluaa kuulla tästä jotain, niin voi heittää kommenttia tohon alas. Ja muistakaa tilata kanava, heitä peukkuu alas, mitä vaan tykkäsitkö. Haluatteko lisää tällaisia jotain NS-story tai videoita? Voisi selitellä vähän jotain noita omia kokemuksia, mitä on ollut, niitäkin on kertynyt vähän. Ei kai siinä. Hyvät viikonloput kaikille ja ei mitään. Nähdään ensi videon parissa. Moi!